Tervehdys täältä sateiselta Hämeenkoskelta. Tarkoitus olisi lähteä Teurajokea pitkin melomaan Hämeenlinnan suuntaan ja katsotaan kuinka pitkälle seuraavan 3 päivän aikana ehditään. Toivottavasti nyt ei ihan koko ajan sataisi vettä. Vähän huonolta näyttää. No niin, matka Hämeenlinnaa kohti lähtee. We can turn the headlights off. All our friends and all their voices falling silent in the car. And do you remember the fogs that fell? Nyt meni kyllä tyylikkästi. Ai että. Nyt oli komea. All your memories through a broken Telecaster. Would you be here in the fall? In the long descent. Siinä kiviä. Vähän hyvä. So this town is for the ghosts. Eka tunti tultu ja vettä tulee jo hiittävästi. On tää pieni. Vähän kun. Vähän meni hieno. Mommilajärven soutustadioni saavutettu. 7 tuntia 15 minuuttia tehokasta melontaa.
vähän reilu 35 kilometriä tuli. Takapuoli puutuu, muuten ihan suht lepposa. Lepposa oli kyllä mennä. Tuo vesiminen, se on jotenkin tommonen rakeet, niin kuin me tuossa sanoin, oh, niin tämmöset taidetyö. Oh. Ilta palaks nyt. Mitäs me muuten syötiin? Joo, kanaa ja nuudelit, no niin. Chicken and noodle. Kyllä. Asian style. Toinen retkipäivä starttaamassa ja kello on nyt 12:30. Eli tehokasta melontaikaa on ainakin semmonen 8-9 tuntia. Katsotaan kuinka lähelle Turenkia päästäs tänään. Thoughts are burning up this room tonight. Mä veikkaan tuolta toimialla. Tämä on tossa kivikko. Näyttää pahasti. Joo. Meni hienosti. Vaikka suht keskeltä. Kiva kun siin tarrattaa kiviä pystyssä. Kello 7 ja aurinkokin alkaa ensimmäistä kertaa ihan oikeasti pilkottaa. Mikä pesä tuo vasemmalla?
Leppäkoskella ollaan. Vähän on jo hämärää, kello on 11 illalla. Todettiin, että meidän kannattaa varmaan samaa soittoa jatkaa tästä Turenkiin asti, niin siellä pääsee vähän kuivempaa paikkaa nukkumaan. Tosiaan niin kolmas ja viimeinen päivä on alkamassa. Eilen melottiin 48 kilometriä. Pikkusen alkoi jo olla väsy siinä yöllä. Silmissä. Ja tänään onkin sitten lepponen päivä, ei ole 15 kilsaa enää eessä. Ja sitten päästään Hämeenlinnaan ja käydään vetää hyvät pistot jossain. Eilisen tulosuunta oli toi. Tuo tultiin. Yöpaikka oli toi. Joo. Siellä näkyy kanootit. Pyörittää sinnekin vielä kerran. Ja sitten? Sinne mennään. Sinne hävitään. Kyllä. Thank you.